Haluan olla niin lähellä jotain ihmistä, että ees riitä, että ihot koskettaa. No miksi sä luulet, että mä haluan sinne Keravalle? Ai saatana, tää oli ansa. Jo mä menen mihin meen ja mä teen mitä teen just niin kuin haluun. Mä vaan pelkään. Olla ulkona aamuun asti ja huudella pitkin katuu. Nyt vaan meet ja otat jonkun noista. Vaikka se et tuu tajuu. Ja mä oon kuka oon aina, sitä en tuu koskaan katuu. Koska sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Sanoit, että sä rakastat luistelua mitään muuta. Mun kolmas lapsi on kadonnut. Mennään. Do you wanna mango with me? Aina kun mä oon jonkun kaa, niin musta ei tunnu miltään. Olisiko parempi, että ei edes yritä? Mä en vaan niinku tajua, että mikä tässä mättää. Emma! Pilaan kaiken aina. Mulla on pakko olla joku vika. Joku ihan major vika. Sä oot jumalatar. Tiedätkö, mitä ihmiset etsii tyyli koko elämänsä? Jotka vaan tätä feikkaamista, mutta sä tiedät.